Oon mä kyllä mestari. Tästä pistää vissiin oma klinikkakin pystyy. Ootko kondiksessa? No, kyllä se kieli siitä vettereen tykkää päästä verryttelemään vähän Matukan kanssa. Näin. Toi on siisti. Eikä sitten tuu paljon vertaa. Tuu tsinkaa peilistä. Hei! Aika makea! Mä en usko, että mä pystyn tähän. Tää on niin paljon siistimpi kuin sen skeittispeden tatskat. Mut siitä käydään materiaalia. Häh? Rikkääköhän tää materiaalle? Äijää, sinkkupäivässä on ohi. No mikäs sua vaivaa? Mitä sä oot mennyt tekemään? No sun idea tää oli. Täh? Sun idea. Se oli vitsi. Missä ja koska sä otit ton? Janne teki tää. Siinä on 2 roadin keksiä. Mitä sä teet, jos toi menee kuolioon? Ei mene. Toivo tää. Tietääks Seppo ja Helena, että se olisi ollut punkkari? Meinaat sä, että toi pysyy kauankin salassa? Mä en oo vielä keksinyt, mitä mä täällä selitän. Meinaat sä, että kaikki tää on arvosta? On. Kunhan materiaalia käy tää. Luulet sä, että se tippuu sun syliistä ton ansiosta? Hei, lyötääks petoa? Ikäni. Just leija. Urpo. Sä haluaisit puhua. No, harmittaa vaan, kun mä en huomannut, että se Iidan tapaus oli niin vakava. Samaa mäkin oon miettinyt. Ymmärrätkö sä meidän huolen? Tiedäthän sä, että sä voit kääntyä mun puoleen ihan missä asiassa tahansa. Ja sinä samoin. Tietysti. Jaa. Eiköhän painuta pehkuihin koko porukka. Hyvä idea. Tässä on ollut pitkä päivä. Vai onko sulla vielä nälkä? No, hyvää työt. Hyvät työt. Nää on kyllä maukkaita. Onko oma resepti? No näin on. Sillä kioskin aikana mä leivoin joka aamu. Teki vähän mieli verjestellä muistoja. No. Huomenta. Tuuhan pöytään, poke. Olis tuoretta sämpylää! Isvon tekemiä. Mitä? Kissako sun kiele on vienyt? Et kai sä pahastunut, kun mä utelin sun asioistas eilen. Mä vaan halusin sun tietävää, että mä oon valmis kuuntelemaan ihan milloin vaan. Nuorten mieli. Siitä ei aina ota selkoa. No, Tale on hyvä poika. Mutta meidän teinit on viime aikoina jäänyt vähän liian vähälle huomiolle. Iidan tapaus ei saa toistua. Hyvää murheista aina puhua. Ei sitä nyt ihan joka jutusta kannata pulista. No niin, Helena sanoi sitä ihan samaa. Hei, Tale, tuus nyt, kun nää on vielä lämpimiä. No tule. On hyviä. Mitä, ei kai tullut taikinaan leivottua kiveä? Kuuma. Huumaa. No juo hyvä mies vettä päälle. Ota maitoa. Vessa. Palko se noin pahasti?